Terve! Minä olen Jouko Lampila ja esittelen Tuoteuutiset-lehden. Me ollaan hiukan uudistettu lehden ulkoasua ja Jyväskylän messuja varten otettiin tavallista suurempi painos. Lehden kansi on lehden arvokkain mainospaikka niin kuin aina ennenkin. Sitten käännetään sivua. Näin isossa painoksessa se on vähän työläs, mutta eiköhän se sieltä käänny. Noin, hyvä. Ensimmäinen aukeama meillä on varattu ilmoituksille ja se on erittäin hyvä mainospaikka. Siinä viestisi varmasti huomataan. Sitten otetaan seuraava aukeama. Noin, siinä meillä on usein sekä tuoteuutinen että ilmoitus. Se on myös hyvä paikka. Ja sitten meillä onkin lehden oma aukeama. Näin. Siinä meillä on sisällysluettelo, siinä on nostoja lehden sisällöstä. Siinä voi olla myöskin jotain asiakkaan aineistoa ja toisella sivulla sitten yleensä on asiakkaan juttu tai ilmoitus. Lehtemme sisältöä ovat tuoteuutiset ja ilmoitukset. Tuoteuutista varten asiakkaan tarvitsee toimittaa meille vain teksti ja kuva. Graafikkomme taittaa jutun lehden yleisilmeen mukaisesti. Jos sattuisi, että asiakkaalla ei ole tuoteuutiseen tekstiä valmiina olemassa, niin toimittajamme tulee mielellään paikalle ja tehdään niin sanottu haastattelumuotoinen juttu. Siinä asiakkaan kanssa keskustellen sitten suunnitellaan jutun sisältö ja rakenne. Ja ilmoituksethan tulee yleensä valmiina asiakkaalta, mutta jos käy niin, että ilmoitusaineistoa ei ole, niin meillä on myöskin mainosyksikkö, joka mielellään hoitaa asian alusta loppuun valmiiksi.